Moi ja tervetuloa uuteen videoon. Mitä kuuluu? Mulla on tosi hyvä fiilis. Tää auringonpaiste on niin virkistävää. Ja sit semmonen taiteellinen ilmiö, että noista puista leijailee lumia. Se näyttää tosi tosi hienolle. Katsotaan mihin uusi alku, uusi vlogi vie meidät. Tää taitaa olla nyt kolmas tai neljäsosa tätä vlogijaksoa. Siis toi lumi. Uskomaton ilmiö. Wow. Kun mä olin lähteessä mökiltä, mä luulin, että autosta oli akku loppunut, kun se ikkeä meidän käynnistyy. Niin sit mä aloisin järkkäämään veljen avustuksella. Niin sitä käynnistämistä sitten muin keinoin. No, mä laitoin myös auton lämmitykseen. Siinä sitten joku puolen tunnin, 40 minuutin päästä mun veljelle tulikin semmoinen idea, että hei, jos onkin niin kuin ratti lukossa, että siksi ei käynnisty. No, sitten siitä aloin valmistautua takaisin lähtöön. Niin. No, se auto sitten käynnistykin. Mutta siinä on ollut niin kuin monta juttua, mitä siinä niin kuin kävi. Mutta ei siinä vielä kaikki. Mutta ehkä siitä mä en nyt sen enempää kuitenkaan puhu. Toi oli niinku mun probleema siinä. Ai niin, siinä alkoi piippaamaan joku moottorivalo. Ja sit se piti sellaista ääntä. Niin, se soi siinä sit koko sen automatkan. Mutta se oli aika mielenkiintoinen matka. Et mulla oli niinku aika rauhallinen olo ja kiva niinku fiilis, kun oli niin hyvä maisemi ja hyvä ilma. Mut sit se piippasi koko ajan se ääni siinä. Mulla ei ollut musiikki eikä mitään, niin tavallaan se sillä. Niinku tää on tää kevään aika semmoista niinku ääripäiden aikaa, jotka toisaalta niinku ne vaan on yhdessä yhtä aikaa. Pienenlaista sellaista niinku polemiikkiä tai sellaista saattaisi niinku tulla, mutta toisaalta jotenkin kaikella niinku kaikki tuntuu aika varmoille kuitenkin, et jotenkin tavallaan aika mielenkiintoista, mut tosi uuvuttavaa. Mä oon nyt ihan väsynyt. Sellaista sen enempää sitten. Pääsin kotiin. Joo. Valitettavasti sillä autolla nyt toi ei niin hyvin sit käynyt. Nimittäin, no sanotaan nyt tääkin sit tähän. Se on nyt korjauksessa. Niin toivotaan kaikki, että auto pääsee taas uuteen laistoonsa. Mutta se mitä siinä kävi sit lopuksi, vielä kun mä olin päässyt jo ajan mun veljelle asti. Ja sit siitä me oltiin lähes niinku vanhempien luokse, niin arvatkaa mitä, oli ihan, siis miten ihmeessä, niin kuin pakoputki, niin tipahti siihen maahan. Ja sit me ajettiin sillä ja sit, että no ei tästä nyt kannata kyllä kauhean mihinkään pitkälle lähteä, että saatiin sit ajettua kuitenkin takaisin siihen mun veljen pihaan. Niin mikä reissu. Ja sit mä menin mun veljen luokse sillä niin kuin odottamaan, sitten ne sai niin kuin korjattua sitä ja niin sain hetken hengähtää. Oli ihan siinä päässä tuli sellainen niinku tunne, fiilis siitä kaikesta. Ei itse näin jaksa. Kun kaikkien tommosten niinku pienten mahdollisuuksien niinku vaikeuksiin, niin mä sillä jes, kyllä tää tästä, kyllä tää tästä, kyllä. Joo, niinku että kyllä tää tästä. Sitten siinä vaiheessa se niinku tuli vähän semmoinen tunteellinen. Loppui hyvin, kaikki hyvin. Iskä toi mut kotiin. Ja nyt mä voin rentoutua. Ehkä aina mä tuun lepäämään semmoset viikon tästä eteenpäin. Mä aion vaan keskittyä lepäämiseen ja meditoimiseen. Tulee niin hyvällä, kun mä meditoin tänään sekä eilen. Eilen aika pitkääkin ja sit mä nukahinkin siihen. Olisiko se mun ammatti? Tai ehkä se on mun ammatti. Ehkä mä olen meditoija ammatillani. Ainakin se on yksi niistä asioista, että mitä tekisit, jos raha ei olisi? Vai mikä se asia on? Mikä se sanonta on? Mitä tekisit, jos rahaa ei olisi? Mitä tekisit, jos rahaa ei olisi kysymyksessä?